Antti Kuhne ja Mikko Rantala, lämpimästi tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos. Mulla on täällä tosiaan nykyään kahden yrityksen kiireinen yrittäjä Mikko ja sitten oletettavasti kiireinen eläkeläinen Antti paikan päällä. Kyllä. Onko mä oikealla jäljellä? Kyllä vain. Näin on. Niin, kyllä kiirettä piisaa. Se on hyvä. Mikko, sä oot nykyään tosiaan kahden yrityksen yrittäjä. Sulla oli aikaisemmin Sevestek ja oot sitten Antilta mennyt ja ostanut Euromekaniksin pois. Ja tarina juontaa juurensa ilmeisesti tuohon viime syksyyn. Kyllä, se oli näitä, aika lailla näitä aikoja oli, että siitä ruvettiin niinku puhumaan. Tai oli vähän niinku ohi menneen ensiksi juttua ja sitten minä palasin vähän myöhemmin sitten asiaan ja sitten hommat eteni tosi nopeasti siitä, että ei siinä, että Euromekaniksahan oli kaksi omistajaa, että Antti ja sitten oli toi Helastiili Lapualta. Ja ensimmäinen vaihe oli se Helastiilin osto silloin viime syksynä marraskuulla ja sitten lopullinen oli tämän vuoden maaliskuussa sitten Antilta ostettiin niin kuin sen loppuosa pois. No niin. Oliko se Antti niin, että sä rupesit kaupittelemaan aluksi, kyllä, että kyllä. Pitäisi päästä kiireisen eläkeläiseksi? No joo, se ei oikein kiireellinen ollut se eläkkeelle jäänti. Lähinnä se oli se taas tämä verottajan 10 vuotta, että oli omistanut 10 vuotta sitä, niin verottaja hieman kohtelee niin kuin lempeämmin sitten. Kyllä, joo. Yrityskaupoissa. Mikko rupesi heti kiinnostelemaan ajatus. Rupesitteko te heti vääntämään kauppaa, että oliko selvät sävelet, miten se asia etenee vai pitikö sitä vähän niin kuin omassa päässä molempien ajatella ensiksi? No kyllä, tietysti minä mietin niin kuin omassa päässä, mutta sitten mä tavallaan mehän oltiin niin kuin Euromekaniksille tehty niitä töitä jo ja näitä osia valmistettu, niin sitten mä ajattelin, että tämähän sopii niin kuin nämä osavalmistus ainakin meille ja sitten tietysti meillä oli niin kuin itsellä ajatuksena strategisesti, että muutenkin, että laajennetaan toimintaa niin kuin tuonne kokoonpanopuolelle, niin se oli sitten semmoinen vähän niin kuin luontava juttu, että saatiin niin kuin siinä samalla kertaa niin kuin valmis paketti sitten. Kyllä. Sopi niin sanotusti kuvaan. Niin, kyllä. Oliko Antti sulle itsestään selvää, että Mikko on se, kelle lähdet tarjoamaan? No meillä oli aikaisemmin siinä vääntöä jo muutaman muun kanssa. Okei. Ja sitten tuli Mikon kanssa puhetta, niin Mikkohan innostuu tosta noin ja se hoidi asiat kuntoon ja siitähän se sitten lähti. No niin. Sitten muut jäi rannalle. Aivan, löytyi se oikea matchi sitten, niin sitten alkoi homma toimimaan. No. No miten kun sä sanoitkin, että kuitenkin Euromekaniks oli tuttu entuudestaan, niin sitten kun lähditte sitä kauppaa vääntämään, niin oliko sulla jotakin tiettyjä asioita, mitä sä siinä ensiksi mietit, niin kuin lähinnä vaikka uhkien kannalta, ja muuttuiko se ajatus matkan varrella, että mitkä asiat tuli merkityksellisiksi? No kyllä tietysti sillä lailla, niin kuin tietysti taloustiedot ja tällaiset, ja tietysti niin kuin Antin nyt pitkältä ajalta tuntien, ja tiesinkin jonkin verran yrityksen taustoista, mutta ajattelin sitten niin kuin loppujen lopuksi, että me pystytään niin kuin omalla toiminnalla sitä niin kuin kehittämään sitä yritystä, että aikahan se nyt näyttää sitten, että mitenkä se lopputulema on, mutta ihan hyvältä näyttää tällä hetkellä. Että. Joo. No mites Antti sun näkökulmasta? No se oli ihan hyvä ja sehän oli luonteva niin kuin Sevestekille, koska he tiesi jo meidän tavallaan tuotteet, me oltiin ostettu sieltä jo osaa niistä ja sitten tunsi loppuasiakkaan ja kyllä. Ennestään Mikko jo, että se oli niin kuin aika luonteva. Joo, luonteva ja helppo. Mä olin niin kuin tyytyväinen, että antaa mennä. Joo. No nyt kun puhutaan tutusta yrityksestä ja tutusta ihmisestä, niin kuinka paljon järki saneli ja tunteet vei? Vaikka aina te miehet sanotte, että mehän tehdään järjellä kaikki päätökset, mutta oliko se ihan näin? No en mä tiedä siis tunnetta tai järkiä, en mä tiedä, siis sehän on se, mä niin kuin yleensäkin yritystoiminnasta, jos se tilaisuus tietyllä tapaa tulee, niin kyllä mä aika nopeasti sitten toimin, että voi olla, että on tunteen viemääkin, mutta voi olla, että järkiäkin, että kyllähän mä nyt totta kai punnittein, mutta eihän näiden asioiden kanssa yleensä voi kauan niin odotella, että mä oon, jos sä rupeat vuositolokulla tekemään jotakin, niin kyllä ne menee ohi. Niin, tai sitten mä oon vähän sitä mieltä, että turhaa miettiä liian kauan, että se on vaan niin kuin mun mielestä paras tapa toimia, että tulta päin. Hyvä pohjalainen yrittäjä. Näin sen pitää olla. Miten Antti sulla? Oliko siinä kuinka paljon tunnetta pelissä? No joo, sikäli, että se oli hyvä, että se oli niin kuin tällainen paikallinen toimija, joka niin kuin tiesi, että sitten jatkaa ja on edellytykset jatkaa ja pystyy työllistämään
ne tutut työntekijät. Ja, että sillä se oli vähän sekä että, mutta tosi, tosi iloinen olin, että Mikko oli just se, joka innostui. Juuri näin. No mites, kun kauppa oli varma, niin kerroitko työntekijöille ja miten ne suhtautui siihen? Kerroin työntekijöille, kyllä ne vähän siinä matkan varrellakin aina juteltiin, missä mennään. Ja kaikkihan nyt ei tietenkään voinut sanoa etukäteen, mutta tämä sitten heti, kun se ratkesi, niin kyllä. Ja he kans tunsi, koska he on hakenut osia Sevestekiltä sun muuta ja tunsi Mikonkin, niin ei. Se otettiin ilolla vasta. Miten Mikko, sun oli helppo hypätä remmiin sitten uuden työntekijäkaartin kanssa? No joo, kyllähän, kun tietysti Antti oli siinä sen puolisen vuotta sitä alkulähdöstä, niin se oli silloin kohtuullisen helppo, että asiat periaatteessa jatkuu tälläkin hetkellä samalla lailla kuin Antian aikanakin työntekijöiden suhteen. Että siihen nyt ei ainakaan ole tällä hetkellä tullut muutoksia. Pakko kysyä, kun sanoit, että Antti oli siinä puoli vuotta tai niin oppikirjamaisesti toimittu, että edellinen yrittäjä saattaen vaihtaa sen, mutta oliko se helppo, kun siinä oli se kokenut pitkällinen yrittäjä vieras, vaikka itsekin olet? No ei se silloin helppoa, ja sitten mehän palakattiin siihen, meillähän on tai mulla on siinä tällä hetkellä yksi ihminen, joka sitä varsinaista operatiivista toimintaa pyörittää siinä, niin ei se niin kuin silloin mitenkään helppo ollut, mutta kyllä se niinku koko ajan niinku hallinnassa ollut, mutta on siinä vähän sellaista kiikun kaakun tilanteitakin ollut. Että. Mutta tällä hetkellä meillä on iso haaste, kun siinä asiassa, että Antti on sitä toimintaa niinku pyörittänyt tavallaan se alusta asti ja se tiesi kaikki jutut niinku tuolta tyyliin takataskusta, niin sitten kun tuli uusi ihminen töihin ja sen kanssa oli sitten, että se oli vähän niinku Ei tietysti osannut kaikkia asioita katsoa ja meillä oli tämä toiminnanohjaus Erpin kanssa sitten siinä, että niin kun on tehty iso työ sen kanssa nyt, että me on nyt se vasta saatu tänä syksynä oikein kunnolla toimimaan. Että. Kyllähän se aikaa toki vie, niin, että lähtee taas. Nyt se on niin kun, järjestelmän puolesta niin kun hyvällä mallilla, että meillä järjestelmä toimii siellä ja kyllä mä nyt odotan sitten niin kun tämän parin kolmen kuukauden aikana, että mä näen oikein, että mikä se juttu on sen järjestelmän puolesta että ja niin kuin toiminnan puolesta. Että. Joo. Mutta toimii tosi hyvin tällä hetkellä nyt, että meillä oli niin kuin, siinähän on Euromekaniksissa on semmoinen, jos nyt näin voi sanoa, niin semmoinen kriittinen on tämä valtava ostaminen. Eli hankintojen määrä on valtava ja sen hallitteminen. Niin aivan, joo. Se on aina tuomat haasteensa niin, sitten. Ja kaupankäynti on tiukkaa asiakkaisiin suhteen nähden, niin siinä ei ole, niin kuin, se pitää toimia. Joo. Että se on, niin kuin, se on elinehto. No miten Antti, silloin kun sä lähdit sitä myymistä suunnittelemaan, niin minkälaisia toimenpiteitä ja järjestelyitä sä teit? Et esimerkiksi olitko dokumentoinut kaikkia toimintatapoja, toimintoja, asiakassopimukset tietenkin oli kunnossa, mutta että sitten kun uusi yrittäjä oman henkilökunnan kanssa hyppäsi remmiin, niin kuinka paljon oli semmoista sun pääsisäistä tietoa, no, mitä piti vielä jatkaa? Sehän siinä oli ja sitten niin kuin pääasiakashan niin kuin edellytti, että pitää olla niin kuin päällekkäistä toimintaa, että sitä tietoa pystytään sitä hiljaista tietoa siirtämään. Että siinähän meinasi se aika loppu, se puoli vuotta ei ollut yhtään liian pitkä aika. Juuri näin, tätä mä ajattelinkin, että se saattaa aluksi varmaan tuntuakin, että puoli vuotta on pitkä aika, mutta sitä tietoa kun on siellä paljon, niin että tulee niin aina pala kerrallaan vastaan uusia tilanteita. Kyllä, niin. Koska ei myös toinen puoli voi omaksua sitä heti, vaan kyllä ne pitää muutaman kerran käydä läpi ne kyllä asiat ennen kuin ne. Joo, okay. Kyllähän se vähän noissa työasioissa vähän menee näin, että pitää niin kuin vähän kantapään kauttakin käydä ne ja pääsee sen ymmärryksen tasolle, että mitä tässä niin kuin on oikein takana. Että. No mitä käytittekö te ulkopuolisia asiantuntijoita apuna tässä teidän kaupan työssä? No meillä oli jonkin verran käytettiin, mutta ei sitten kumminkaan loppujen lopuksi paljon, että kyllä me Mikon tapauksessa varsinkin niin aika lailla kahdestaan ne. No niin. No, eikö sitä ulkopuolinen opistaja sanonutkin, että se oli ensimmäinen kauppa hänen, jonka hän toteutti, että ei ollut tavannut etukäteen niin kuin toista osapuolta ollenkaan. Okei, muuta sähköpostivälityksellä. Joo, me tavattiin kyllä kaupantekotilaisuudessa. Parempi myöhään kuin milloinkaan. Kyllä. No miltä se nyt näyttää? Sä sanoit Mikko, että näyttää ihan hyvältä, että on haasteita,
mutta että mikä fiilis ja miltä se tulevaisuus näyttää? No kyllä, siis nyt kun se on tuo toiminnan ja ohjausjärjestelmä saatu kuntoon, niin kyllä se niinku ihan hyvältä näyttää, että meillähän on sellainen tilanne, että kyllä tässä niinku kasvua haetaan ja tietysti maailmantilanne ja markkinatilanne on haastava, mutta kyllä me haetaan uusia asiakkaita ja myös nykyisten asiakkaiden kanssa halutaan laajentaa, että että kyllä siinä niinku sillä toiveikkaalta näyttää niin, kyllä, ja on kasvuhalukkuutta. Ei voi sanoa, että nyt on, meillä on niinku valmis paletti niinku toimia tässä, että pystytään toimittamaan avaimet käteen periaatteella tavaraa. Että kyllä se niinku on huomannut, että se on vahvuus ja tietysti se on tätä päivää, että kyllä. Meillä saa kaikki, että meillä on nyt tavallaan se koko ketju kunnos. Juuri näin. No mitä Antti, miltä sun tulevaisuus näyttää muun kuin kiireen osalta? No ei, kyllä se on nyt ihan hyvä. Ostettiin tuossa muutama vuosi sitten mökki tuolta Keski-Suomesta ja siellä on tullut oltua ja tulee oltua entistä. Vaimokin jää nyt tuossa eläkkeelle sitten vuodenvaihteen jälkeen. Niin hän on nyt tehnyt puoliskaa, että joka toinen viikko töissä ja joka toinen. Että tulevaisuus näyttää oikeinkin valoisalta. Kyllä, se näyttää ihan hyvältä. Mm. Oliko sun helppo luopua siitä yrityksestä? No sitä tehtiin jo pitkän aikaa, sitä luovutustyötä siitä, joo, että sillä lailla nyt sitten, ja kun tuli näin hyvä ostaja niin, ja tunsi ja tiesi, niin siinä mielessä oli helppo. Mutta se, että kyllä se tosiaan, se, että sen tiedon sai siirtyä, se oli niin kuin se, että millä se saadaan siirtymään. Ja kun se meni aika viime tippaan kumminkin sitten se kauppa sinne jäänyt, kun se puoli vuotta, niin... No mitä jos Mikko sulle nyt soittaa, niin vastaako puhelimeen? Kyllä, ja on ollut apuna aina, kun on tarvittu, niin on rientänyt. En missään nimessä jätä pulaan kyllä. Hyvä. Jos vain pystyn auttamaan, niin ilman muu. Nytkin ollaan menossa alihankintamessuille taas, että menen osastolle. No niin, kiireinen eläkeläinen, niin sellaista se on se arki. Joo, ja kyllähän tuollaisessa niin kuin on kuitenkin semmoisia... tavallaan vuosien varrella tullut sellaisia asioita, jotakin esimerkiksi tietotekniikkaan liittyviä asioita niin, ja vakuutuksia näitä, niin niitä on aina jouduttu Antilta esimerkiksi kyselemään, että mikä tämä on ja näin poispäin. Että, ja niitä on tullut ihan melkein tähän asti vielä niin kuin esiin, että tullut semmoisia, joista ei ole niin kuin tavallaan tiedetty ja kysytty sitten Antilta, että mikä juttu tämä on ollut. Ja. No niin. Että nyt on yritetty vaan sitten, kun on meidän ja Euromekaniksin, Sevestäkin ja Euromekaniksin päällekkäisyyksiä joitakin ollut, niin niitä on sitten yhdistetty. Joo. Sitä kautta on sitten kysytty aina häneltä, että Antilta, että onko, mikä juttu tämä on. Ja Antti kiireltä ehti aina vielä auttamaan kuitenkin. Kyllä, kyllä. No minkälaisen vinkin te antaisitte yrityksen myyntiä tai ostaa suunnittelua, että jos joku yksi asia pitäisi nostaa, niin mikä se Mikko sun mielestä olisi? Joo, vaikea puhua toisten puolesta. mä olen tämmöinen vähän räväkämpi ihminen ja toiminnan ihminen, että mä olen vähän semmoinen niin kuin tietyllä tapaa, kun mä jotakin aloitan, niin sitten sitä painetaan niin kuin päätyy asti. Mutta totta kai se niin kuin tietysti pitää tuntia se toimiala ja yritys, että mitä ostaa. Että oikotietä onneahan näissä ei ole, että ei ole mitään kultakaivoksia olemassa. Kyllä, tuo oli hyvin sanottu, että pitää tuntea se toimiala ja yritys, minkä ostaa. No mikäs olisi Antti sun vihje? No kyllä se on se, että omat asiat kuntoon, kaapista ei saa luurankoja sitten löytyä. Kyllä. Ja, meillä ei ole kyllä mitään sellaista ollut, eikä tullut esiin, että hoidettiin asiat siihen yleensäkin hyvin ja sitten vielä varmistettiin kaikki ennen kuin ruvettiin oikein yrityskauppaa vääntämään. Hyvä. Onnea onnistuneesta yrityskaupasta molemmille ja kovasti kiitoksia teille tästä haastattelusta. Kiitos.